Mia tässä, hei. Tällä kertaa tehdään läskisoosi. Eli läskisoosi on toivottu, niin tehdään nyt sitten läskisoosi. Se perinteinen versio on aika semmoinen tylsähkö ja yksinkertainen ruoka. Mä teen sitä pikkusen omanlaisen version. Siitä ei missään nimessä kannata pahoittaa mieltä, että mä näitä reseptejä muuntelen. Se vähän niin kuin kuuluu tähän kanavan jujuun. Joku hauskasti kommentoi siitä porskeitosta, että hyvältä näyttää, mutta oli kyllä aika perseraiskattu porskeitto. Se on vähän sama kuin menisi jonnekin tuommoiselle aikuisviihdesivustolle ja ottaisi sitä hooseinta kamaa, mitä löytyy, ja kirjoittaisi kommenttiosioon, että nyt meni kyllä liha vähän väärään paikkaan ja miksei tässä ollut lähetyssaarnaajaa. Ei ole lähetyssaarnaajaa luvassa tällä kanavalla, mutta ei tosiaan kannata siitä loukkaantua, jos tätä nyt ei tehdä oikein. Mutta mennään nyt katsomaan, mitä me saadaan tästä läskisoosista aikaiseksi. Eli lihasta lähdetään sitten liikenteeseen, ja lihana meillä on tämmönen ihan kasleri. Perinteisesti käytettäisiin porsaan kylkeä, mikä on ihan hyvä, mutta mä haluan pikkusen enemmän lihaa tähän kastikkeeseen. Kylkipala on oikeastaan niin rasvainen, että siinä on aika vähän lihaa, että sen voisi melkein laskea kasvikseksi. Mitä me teille sitten tehdään, niin otetaan siitä vähän noita kalvoja pois. Toki tässä lähtee pikkusen sitä rasvaakin, mutta tähän jää kyllä reippaasti sitä läskiä vielä siistimisen jälkeenkin. Me ei näitä rämmäleitä nyt tähän reseptiin tarvita, niin me voidaan syöttää ne esimerkiksi eläimille. Voi myös käyttää liemenkeittoon, jos on sellaista projektia suunnitteilla lähipäiville. Sitten napsastaan tästä lihasta sellainen pala, kun me tullaan käyttämään. Eli joku tollanen on varmaan ihan hyvä. Otetaan pikkusen vielä. Sitten leikataan tämä pihveiksi. Ja niin kuin näette, niin kyllä tuossa sitä läskiä on ihan tarpeeksi vielä jäljellä, vaikka me sitä vähän trimmattiinkin. Sitten näpäytetään hiukan näitä lihoja, niin saadaan se vähän murenemaan jo tässä kohtaa. Oikein hyvä. Sitten laitetaan pihvit päällekkäin ja tehdään niistä tällaisia suikaleita. Oikein hyvä. Sitten kun ne on suikaleita, niin käännetään tätä tälleen ympäri tää liha ja tehdään niistä tällaisia kuutioita, kun leikkaa tästä näin, tässä näin. Tää on tämmönen geometrinen ilmiö, mutta ei sitä nyt sen enempää. Ja tässä näin meillä on tällaisia lihakuutioita. Sitten laitetaan kummalle pannulle pikkusen rypsiöljyä. Antaa sen lämmetä sen aikaa, että se rupeaa vähän tolleen höyrystymään se öljy. Siitä tietää, että se on aika kuuma. Ja sitten voidaan laittaa sinne lihaa, mutta älkää tunkeko koko lihaa sitten kerrallaan heti. Kärki ensin ja sitten katsoo, kuinka paljon sitä vartta sinne mahtuu. Me ei kuitenkaan haluta keitellä näitä lihoja, vaan kunnon paistopinnat. Sitten voidaan maustaa suolalla tässä kohtaa. Mitään muita mausteita ei vielä laiteta. Ai että, mikä ihana keväinen aurinko. Sitten me voidaan vähän ravistella tätä pannua tällä tavalla. Noi lihat sitten irtoilee siitä sitten, kun se on tarpeeksi ruskettunut se pohja. Noi, mitkä ei vielä lähde irtoamaan, niin ne ei ole vielä valmiita, että siinä on ihan sellainen. Mutta ei missään nimessä mennä syrkkimään näitä, että ne ei ole valmiita, ellei ne lähde tolleen itsekseen irti siitä pannusta. Tässä tuli ensimmäinen erä, voidaan siirtää ne tuohon syrjään. Laitetaan pikkusen lisää öljyä ja seuraava satsi lihaa perään. Tässä kun noi paistuu, niin voidaan leikata pari tämmöistä oikein isoa keltasipulia kuutioksi. Ja se tapahtuu tällä tavalla, että leikataan sitä tuommoista siivua ensin. Mitäs paskaa tossa on? Mähän on tuollaista huonoa lehteä tuossa noin. Ja sitten käännetään se ympäri ja leikataan se tälleen toisessa suunnassa. Niin siitä tulee tuommoista kuutioa. Tämä on tällainen geometrinen ilmiö. Joo, lihat tuli valmiiksi. Sitten mä teen tämmösen pikaisen pesun tälle pannulle, eli vähän vettä sinne, niin saadaan keitettyä toi paska tosta pohjasta. Tätä ei välttämättä tarvitse pestä, jos sulla tulee vaan yhdessä erässä ne lihat, mutta kun mulla tuli nyt kolmessa erässä, niin se kerkee vähän paskastumaan liikaa se pannu. Pyyhkästään vähän pannua, pyyhkästään vähän tätä tällaista juttua, mikä tässä on tää kuuma juttu. Pannu takaisin lämmölle ja muutama pieni nokare voita. Voidaan pyyhkiä se tuohon pohjaan, niin se on tämmönen tasainen ihana voikerros. Sitten lisätään nämä sipulit sinne ja paistellaan niihin semmonen pieni ruskeahko pinta. Mausteeksi voidaan laittaa vähän suolaa. Ja mä otin tuohon nyt tuommoisen vesikattilan tuohon noin, niin kuin näette tossa. Se on kattilallinen vettä. Me keitetään siinä sitten lisukeperunat hetken päästä kanssa. Sitten kun sipulit on ottanut pienen paistopinnan, niin lisätään sinne vähän tällaista sinappia. Mulla on nyt tällä kertaa tällaista rengassinappia tai vähän niinku tämmöistä makkeampaa sinappia. Tätä kyseistä sinappia ei saa kaupasta, mutta te voitte käyttää ihan kaupan sinappia. Sitten tehdään pieni ruu, eli laitetaan sinne vähän sen tällaista jauhoa, tällaista porikarkeaa. Tuossa urusteen voimalla siellä olikin jo, niin sitten voidaan lisätä nestettä, eli tässä tapauksessa tummaa olutta. Ei ole pakko käyttää olutta, jos te haluatte mieluummin juoda sen. Voi käyttää ihan vaikka vettä, tai lihalientä, tai ihan mitä tykkää, mutta tämä antaa semmoisen oman pikantin maunta olut. Asia, mikä tämän oluen kanssa pitää huomioida, on se, että se vaatii pidemmän hauduttelun kuin vaikka lihaliemi, koska siinä on sitä alkoholia ja sitten siinä on vielä humalaa. Ne molemmat pehmenee sitten, kun niitä hauduttelee pitkään. Ilman hauduttelua se maistuu ihan kyrvälle. Eikä siinä sinänsä mitään vikaa ole, mutta me nyt ei tätä kastiketta haluta maistumaan kyrvälle, että tämä ei ole sellainen kastike. Nesteen määrä katsotaan ton mukaan, että me saadaan toi koostumus oikeanlaiseksi. Tämä ei sen kummemmin kannata mittailla. Eli tosta hiukan pyöräytellään ja katsotaan, että siitä tulee semmoinen sopivan paksu kastikemainen rakenne. Sitten voitaisiin vähän maustaa, eli tää on tämmöstä balsamikoetikkaa.
pistetään pieni plörö sinne, niin saadaan semmoinen pieni hapokkuus siihen. Sitten vähän soijakastiketta, saadaan semmoinen hyvä sellainen suolaisuus ja umamin maku. Ja tässä mulla on tämmöistä timjamia. Tää on tämmöinen eräänlainen yrtti, sellainen kasvi, mitä kasvaa. Esimerkiksi jossain mullassa saattaa kasvaa tällaisia, niin laitetaan sitä hiukan. Tää on musta pippuria. Tää on tällainen eräänlainen pippuri, laitetaan sitä sinne kanssa reilusti. Maun mukaan tietysti, mutta mä tykkään, että se musta pippuri antaa oikein semmoisen kunnon poltteen. Sitten pyöräytetään nämä mausteet tänne sekaisin ja annetaan tän hautua mieluilla lämmöllä. Ehkä semmonen parisenkymmentä minuuttia niin, että kaikki maut tasaantuu kunnolla. Alkoholi haihtuu sitä oluesta pois ja humalan kitkeryys hiukan pehmenee. No niin, täällä meidän kastike on nyt hautunut jonkin aikaa ja sitten voidaan tässä kohtaa lisätä sinne lihat. Eli täältä tulee meidän porsaat, niissä on värit pinnassa, mutta näähän on niinku suunnilleen raakoja vielä sisältä. Että me haudutellaan ne sitten vielä tuossa kastikkeessa. Ja toi lihasneste ehdottomasti kanssa sinne joukkoon, siitä tulee erittäin hyvä semmonen porsaksinen semmonen. Sitten on aika lisätä vielä salainen raaka-aine, eli kuohukerma. Ei ole kauhean sellainen. Hyvin helppo lisätä sinne niin kuohukermaa, niin saada siitä erittäin hyvän makunen. Tämä on tämmöinen mystinen aine, mikä tekee lähes kaikesta pikkusen parempaa. Tämä on hyvä tämä kuohukerma, niin saadaan vähän semmoista ylimääräistä rasvaa tänne, kun meillä kuoli tämä melko vähärasvainen liha nyt käytössä, niin saadaan sinne kumminkin sellainen pieni sellainen. Eli ei tässä sen kummempaa, säädetään lämpö semmoiseksi, että se hieman hymyilee. Oi vittu, mitä paskaa. Eli silleen, että sinne muodostuu pieniä kuplia, mutta ei missään nimessä saa keittää enää tässä kohtaa. Sitten annetaan hautua ehkä semmoinen 20 minuuttia viiva puoli tuntia. Ja täällä meidän porsas hiljakseen hymyilee. Tolta se näyttää, kun jokin hymyilee. Se on ihan oikea ruoanlaitto termi, mä en keksi tätä päästäni. Mutta tää on nyt hautunut kumminkin tässä semmoisen puolisen tuntia ja rupeaa näyttämään oikein hyvältä. Niin kuin huomaatte, tuosta porsasta irtoaa vielä aika paljon lihasnestettä siihen, jolloin se kastike löysenee siitä, miltä se alun perin näytti. Se kannattaa huomioida siinä suurustamiskohdassa. Äi että, mauto ihan kunnossa, eli me ollaan sitten valmiita. Tonne mä laitoin perunoita tuossa jossain kohtaa, tonne tommosia perunoita. No joo, ihan kaupan perunoita, niitä saa kaupasta ostettua. Ja meillä on sitten kaikki valmiita, että ei muuta kuin lähdetään kaselemaan annosta ja maistelemaan. Läskisörsseli, tai niin sanottu läskisoosi, tai niin sanottu porsaskastike. Se on ihan hyvä. Täyteläisen kermainen kastike on kuitenkin maustettu mukavan mukavasti. Mukava. Kyllä tämmönen kastike, mikä oikeasti maistuu muullekin kuin ei millekään, niin on mun mielestä parempi kuin sellainen, mikä ei maistu millekään, jos maistuu edes jollekin. Eli ihan rohkeasti vaan rikkomaan niitä typeriä vanhoja perinteitä. Aika monesti ne perinteet johtuu ihan vaan siitä, että ei ole ollut vaihtoehtoja. Esimerkiksi mausteet on ollut aika kalliita joskus. Silloin kun niitä on täytynyt kamelin kautta tänne raahata, joku äijä on tuonut mattoja ja mausteita, niin ne on ollut aika kalliita, niin tämmöinen läskisoosikin on ollut ihan hyvä. Mutta nykyään kun meillä on kaikki mahdolliset raaka-aineet ja mausteet käytössä, niin kyllä niitä kannattaa käyttää. Voi olla myös käyttämättä. Mulle se on ihan yksi lysti, syökää mitä haluatte ja mä annan tälle nyt kumminkin, kyllä mä annan tälle ihan 5 tähteä, että miksei toisaalta. No niin, se oli semmoista tällä kertaa. Kiitos kun viihdyit seurassani tämän jakson verran ja me nähdään sitten taas ensi viikolla jonkinlaisen videon pareissa. Minä ajattelin jonkinlaisen videon kuvata. Ehkä jotain ruokaa tehdään. Jonkinlainen ruoka voisi olla, että ehkä paikallaan siinä sitten. Mikä olisi semmoinen ruoka? Jätä sinun ideasi kommenttiosioon. Tai ole jättämättä. Joo, eipä kai mulla sen kummempaa. Se on moro.